Tervetuloa katsojat. Se olen minä, Tyrtsi. Ja nytten tänään myö pelataan yhtä peliä nimeltään Magicka. Niin. Mä oon pelannut tämän pelin jo läpi ja oon tehnyt tästä koko niinku Let's Playn mun omalle kanavalleni, mutta mä poistin omalta kanavaltani kaikki minun Let's Playni ja säästin muutamia videoita sinne ihan vaan sen takia, koska ihmiset tykkää niistä videoista, mutta kaikki Let's Playt mä poistin sieltä. Tajusin, että minun kanavani, mä en välttämättä jaksa tehdä sinne Let's Playtä. Mä en näe Let's Play tekemistä niin tärkeäksi ja vaivan, tai että niin kuin siihen menisi mukaan vaivaa ja kaikki sellaista, niin mä sitten poistin kaikki sieltä ja jätän tämän tylsytölistyksen minun pääasialliseksi Let's Play-kanavaksi. Kautta streamin uppauskanavaksi ihan sama. Mutta joo, mä tein kokonaisen Let's Play sinne mun omalle kanavalleni pelistä Magicka. Ja nyt mä pelaan uudestaan tämän pelin niin kuin alussa loppuun. Pelaan tämän yhdellä kerralla läpi. Minä tiedän sen, että mä pelaan tämän yhdellä kerralla läpi, koska tämä on hyvä peli ja tämän pelin pääsee läpi päivässä alle tunnissa. No en tehdä niin aikaisin, mutta pääsee kuitenkin aika nopeasti. Katsotaan näytön jakaus. Joku ruudun kaappaus päällä. Oho. Ja sitten tästä valikosta laitetaan Magicka 5%. Ja katsotaan, toimiko tämä magiikka. Näkyykö se kuitenkaan, tai kuinka hyvin tuossa mun. Se ei edes näy mulle tässä mun omassa pelissä. Mitä? What the fuck? Katsotaan, missä on exit-nappi. No Alt F4, tietenkin. Se on se exit-nappi. Mikäs muu? Tässä on vähän niinku jotain outoa paskaa menossa. Lähes tällä ja otetaan tuon ruudun kaappaus pois päältä ja otetaan pelin kaappaus päälle. Ja koska tämä ei löyvä Magicka-peliä, mun pitää avata Magicka uudestaan. Jos tuntuu, että mun pitää vaan laittaa tämä Magicka tälle Windowed modelle. Okei, no niin, nyt Magicka näkyy. Siis, itselläni. Laitan Windowed modelle, että mä tiedän, että nauhoittaako tämä sitä näyttöä vai ei. Mulla ei ole kahta näyttöä enää, niin sen takia tämä vähän on hankalempaa mulle. No missä vitus nyt se Windowed modi? Tuossa onkin. Tuossa noin. Ja taa. Ja noin. Jataa. Ja nyt lähtee Magicka. Tää Magikan äänet oikeastaan ihan helvetin hiljaisella. Siis normaalia hiljemmalla. Otas 10% mieluummin. Vitu, laita se vaikka 15%. Ihan sama se minulle oikeastaan on. Noin. Nyt minä pystyn puhumaan samaa aikaa, kun pystyn pelaamaan. Tai kun minä pelaan, niin pystyn puhumaan samaa aikaa. Että minä puhu vaan itteni päälle. Otetaan New Campaign. Ja Tyrtsi pinkkinä. Start. Tällä kertaa voi katsoa nämä kaikki tarinapaskat. A story of dungeons and dragons, of orcs and goblins, of ghouls and ghosts, of kings and quests, but most importantly, of wizards and vampires. Well, a story of wizards. Once upon a time in a land known as Midgard, there lived a powerful wizard named Grimnir, who sought to harness the power of all magics. Ancient spells crafted in times long forgotten. With such knowledge, he might enable the wizards of the Order of Magic to spread eternal peace across the lands. But the Order of Magic instead felt threatened by his ambitions, and in the shadows they schemed and devised a treacherous plan. And so, Grimnir's disciples were expelled from the Order, and he himself was, for all time, imprisoned at World's End.
all because of his dangerous lust for knowledge. Grimnir's dangerous ambitions dashed, the world was safe once more. Aside from the increased number of monsters attacking the good villagers. And, of course, the warlord Khan, who had united the orc tribes and now threatened the great city of Havendir. But in the dusty gloom of Castle Alderheim, where the Order of Magic dwelled, a brilliant teacher and his finest pupils were about to embark on a journey that would prevent the world from changing forever. Melde! Jeva Vlad, o jeva nol vampir. Niva valda spatsen havindi. Kaikkea muuta paitsi tätä puhetta voi jakaa, jos ne on katsin. Nimenomaan just noin kaikki kirjakatsin, mutta... Vitu näistä herpetäbärläpäätä, heitäbärdäisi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 b
tää magika kielessä dunka dunka tarkoittaa party. Ja mitä se olikaan suomeksi, sitä mä en muista. Joo, mä en muista sanoja aina. Blä blä blä. Ja nytten myö saatiin muutamia magikkeja. Magikit ovat normaalista taijasta poikkeavia. Katos niinku. Tämä on ihan niinku normaali, niinku nämä kaikki yhdistelmät, bla bla bla, mutta jos sitten tietyn yhdistelmän, esimerkiksi tämmösen, niin mä pystyn... No, tää ei oo monin peli, niin mä en pysty ketään revivaamaan. Ja haste, sitä tehdään tällä. Ja ja sitten, meteor shower. No sitä pystyy sisätiloissa tekemään, koska sehän tosiaan on pelkästään shower, että... Ja... Crash desktop, no se tappaa kaiken yhdestä, siis kaikki hyvikset yhdestä. Ja confuse, se laittaa kaikki sekaisin ihosi ja kästäät tämän kamalan kirouksen. Sitten tulee hyvä ääni, mä tykkään tosta äänestä. Okei, mennään nyt jatkamaan tätä peliä. En nyt halua kaikkia asioita teille ihmisille. Opettaa. Tämä ei ole mikään, hei, let's opetetaan pelaajia pelaamaan. No itse asiassa tämä on periaatteessa sitä, mihin teen sitä melkein jatkuvasti, siis mun omissa let's playissäni. Tässä vähän demonstroin teille, että tässä pelissä pystyy jäädyttämään vihollisia, no eloperäisiä asioita. Ja täällä on ensimmäinen salaisuus. Sen nimi on Staff of the Wizard, jotain. Se tekee tommosen hienon välähyksen. Mitä tästä toi se välähdys tekee? No! Jos se uusiksi aktivoituisi, niin mä voisin ilmoittaa... Täpäs tällä kattois. Tässä on training grounds. Okei, no niin. Haha, se tekee vihollisista pelokkaan. Tai pelokkaita. Ne pelkää minua. Ja toi nyt puhui kuolleista muusista. Jos kuuntelitte tätä hienoa stereoa, tai jos te kuuntelitte tätä ääntä, joka tuli stereosta oikealta puolelta, siellä kuuluu räjähys ja tiputus. No, se on vähän, se spoilaa tätä tarinaa. Nyt se spoilaa tätä tarinaa, koska me kerroin se spoilaa tätä tarinaa, ja se tulee olemaan myöhemmässä kohtaa tätä meidän tarinaamme tärkeässä roolissa, mutta ei oikeastaan. Grease. Melkein kuolin tosta. On hyvä, että mä oon hyvä pelaamaan tätä peliä. Tää on oikeastaan mun yksi suosikkipeleistä, mitä on Steamissa, koska mulla ei todellakaan oo kovaa Steam-kokoelmaa. Tää on oikeastaan on, mutta mehän... Tiedä, mitä ne pelit on, mitä mulla on Steamissä. Yleisin syy on Humble Bundle, ja se on mullakin. Se sama syy, Humble Bundle. Jee! Minun pitää ilmoittaa, mitä tässä pelissä tehdään. Ei sinun
peli. Ja toi ei kuunnellut ollenkaan tämä peli, niin piti sitten katsoa tuota tyhmää vitun. Mä en painanut Tabia tossa ollenkaan. Älkää olettako asioita. Tänne kun menee, tää puhuu. Nyt kun skipata tämä puhe, tuolta tulee vihollisia. Painantaapas A tai S. Ja nyt pidetään shiftia pohjassa ja ränkätä A tai S. Ja oikeeta klikkiä. Goblinissa pääsee helposti eroa tuolla tavalla. Spanken, kellarati nepada blodjo. De kappa mint, bada ryggsäki kompetitris. Oh well. No. Nyt tämän henkilön elämä taas kukoistaa paljon paremmalla valolla. Koska hän on kuollut. Vittu. Okei. Okay. Täällä on toinen salaisuus. Haastetaan sinne, että ollaan vähän nopeampia. Kiva, kun tässä pelissä tää pelaajahahmo ei pysty niinku oikeesti juoksemaan. Sun pitää kästää sille haste. Me otettiin Excalibur ja otettiin sen mukana se kivikin. Vitut, me ollaan kuninkaita vaikka väkisin. No, se Chosen One. Take it. You're the Chosen One. Joo, mä tiedän, että spiderit tuottavat sellaista hassua asiaa nimeltään... Hei, kuoliks nää jo? Okei. Okay. Ei ollut tarkoitus tappaa niitä näin äkkiä, mutta mä oon vaan liian voimakas. Kai. Joo, elikkä jotkut asiat tässä myrkyttää sinua, pelaajaa. Tääpäs tälläin. Siis saisit tästä varmaan achievementin, jos sinä tapat ton örkin, ennen kuin se örkki tappaa ton kapteenin tossa. Ja toi on kapteeni, toi on tossa, jonka naaman yläpuolella on tommoset huulet. Hauskan hassut huulet. Joo. Me voitettiin se, ja koska me voitettiin sen, niin me pystytään nyt omistamaan tällainen hauska kirves Captain's Axe. Joo, älkää ottako kapteeni, mä vaan tässä tapan. Joo, älkää ottako tätä vakavasti tai mitä, kun alkaa vaan minun käteni alle. Jaa, päästiin eka kenttä läpi. Jos ette sattumisi huomaa tuossa tekstistä, vitun idiootit. Nyt tää taas tarinaa. And so our young and bold wizards set forth on their quest. Guiding them through the perils of the world was the dashingly handsome Vlad, who is by no means a vampire. As they approached Fornskugger Forest, it became clear that there was evil afoot. Mä en kuunnellut paskaakaan, mitä tossa tarinassa sanottiin juuri nyt, koska mä otin vähän sen hörpyn kolaa ja mä en ehtinyt kuuntelemaan mitään. Toinen tosi voimakas tapa tappaa näitä goblineja on ihan niinku normaali tämmönen Steam. Ja Steamia tehdään FST6. Elikkä tuli ja vesi elementtejä, niin sit se yhdistyy yhdeksi elementiksi. Kaasuksi. Ja sit se voit räkätä niitä monta kerrallaan ja sit se pystyy tekemään tämmösen superkaasun ja se on hauskaa. Ja tämmösen saman jutun se pystyy tekemään myös, jos tätä otat goon ja R:n, se tekee jään. Ja jäänuoli tulee siitä ja jos siä yhdistät jäätä ja kiveä, niin se tekee jääpallon. Tää oli ainakin yhdessä patsissa tosi vitun voimakaskin hyökkäys. En tiedä, onks enää. On se vielä ihan iloinen toi voima tossa. Mutta musta tuntuu, että se ei oo voimakas mihinkään tai mitään muuta kohtaa kuin semmosia, joilla ei oo armoria yllä.
Kun taas sitten tää kivi, niin se taas on sitten voimakas. Mä en tiedä miten mä... Katsotaas. En ehtinyt nähdä. Ja nyt me opittiin rein. Ja se tehdään vesi-vesituli, elikkä vesikaasu. Ja sitten space-nappi pohjassa. Tai ei pohjassa, vaan se pitää vaan niinku näpäyttää. Ja tadaa, vesisade. Miksi me aktivoin tämän vesisateen? Koska vesisade on tämän takia hyödyllinen. Se jäädyttää kaikki heti, jos sä käytät niihin lumielementtiä tai cold-elementtiä. Ja koska, koska oli vesisade ja se oli sen alla, niin nyt sielläkin on märkä. Joten jos sä painat R:ää ja sen jälkeen scrollihiirtä, sä pystyt jättämään itses. Hauskaa. Tässä pelissä sä myös pystyt asettamaan nämä kaikki elementit sinun miakkaasi painamalla shiftiä ja vasenta klikkiä. Ja sä pystyt aktivoimaan käyttämällä niitä samaa aikaa uudestaan. Toi juttu mitä mietin just äskettäin, se on tosi, tosi voimakas yhdistelmä. Elikkä Q-R-A-S-E. Shift. Vasen klikki. Ja shift. Vasen klikki. Ja me vittuu ton lähettyviltä toi tappaa sut muuten. Vaikka sulla olisi panssari. Ja sopivasti kohta tulee tätä asiaa tossa meidän nenä edessä. Kohta tulee asia meidän nenä edessä. Mitä? Laitetaan meille panssari ylle, niin laitetaan ne paskat, jotka tulee meidän eteemme aktivoituneeksi. Ja paska, mikä tulee meidän eteen, on tämmönen hassu kohta, jos tulee nyt goblinipiraatteja. Yksi toinen tapa tappaa nää goblinit helposti on ihan normaali tulielementti. Varsinkin noi, jolla on pommikassei. Niinku toi tossa. Tää käy helposti. Ja that is it. Ja seuraavaan ympäristöön. Jee. Se muuten pystyt tätä testaamaan sinun juttuja myös Vladiin. Se ei kuole missään nimessä. Se vaan ilmestyy ja katoaa vähän väliin, mutta... Ei se kuole. Se ei koskaan kuole. Paitsi silloin, kun sinä tappelet sen kanssa niin oikein, sit se vasta kuolee. Missä ei mitään järkeä, mutta hei. Tämä on peli, jossa sinun ei tulisi kyseenalaistaa asioita. Gore. Ja täälläkin on salaisuus, mutta mä en... it's locked. Jaa, tonne ei pääse. Mut joo, jos sä käyt kattomaan ne kaikki kuolleet muusit läpi, niin... Sä saat siitäkin achievementin, mutta minä en oo vielä saanut sitä achievementia, koska mä en jaksa etsiä niitä kaikkia muuseja. Ai ei, täällä tulee paljon näitä goblineja vastaan. Tuli niin hankalaa. Robin Hood Goblin. Jos mä tapaan sen, niin nää kaikki varmaan lopettaa hyökkäämisen. Ei tehnyt sitä, mitä mä äskettäin väitin. Yksi lällättää miulle, no jokes on him, kaikki sen kaverit on kuolleita. No melkein. Nyt te kaikki sen kaverit jo kuolleita, ja todennäköisesti hän itsekin. Mut joo, mennään nyt vaan eteen, ei mennä eteenpäin, mennään tänne mieluummin. Täällä on vettä, ja veden päällä sä pystyt kävelemään, jos sä jäädytät sen. Se on jo ilmiselvyys jo nytte. Se on nytten jo ilmiselvyys nytte, joo, kyllä vain.
lauseen rakenne. Me mennään tänne, koska täällä on salaisuus. Mie nyt ootan, että mä pääsen yhden bossin läpi. Kappas. Oh, eläimiä. Oho, ja alttari. Eläimiä ja alttari, tollain niinku juokse ympäri ämpäriä sille. Sword of the Master. Ja täydellä HP:lla se pystyttää tekemään tämmösiä plasmahyökkäyksiä. Mikä tämä ase oikein? No tää on tietenkin Master Sword ihan ilmiselvästi. Bane of Evil. Tai Bane of Darkness tai joku tommonen, en muista. Toi jäätehossa tossa on muuten aika hyvin tehty. Silleen niinku toi häivytys ja miten se tapahtuu. Näyttää ihan niinku se oikeesti sulais, eikä pelkästään vaan niinku katoa transparentisti pois paikalta. Silleen tyhmästi. Jos ympärissä löyt tarpeekta niinku paljon noita goblineja, niin se voit vaan ampu ne kaikki kuolijaksi. Juu. Mä olin menossa tänne suuntaan jo sen takia, koska sieltä siihen on puutiellä ja sinun piti tulla ilmoittaneeksi nyt, että siellä on puutiellä turhaan. Okei, kohta me saadaan yksi tätä magiikki, mitä mä oon tässä jonkun saa aikaa. Mä tulla vielä yksi. Tirsk. What a pussies. Even though you conjured the magic, you don't have the cast it as one. Just press any regular cast button. Ja, se nyt sanoi, että mä pystyn kästäämään näitä, vaikka mulla on magic-yhdistelmät tehty jo. Mutta mä oon jo siitä informoitunut, että ihan vitu kiitos tästä! Hups, mä tein vähän väärää yhdistelmää, mutta... No well, I'm fine with it. Tääpäs tälleen. Lopetaan kaalimaa. Näinkin äkkiä. Nää vaan itselles, homo. Ja sun kaveritkin myös. Nää itselles. Mikä on nopein tapa tappaa nämä kaikki viholliset? No, ampumalla kiviä tietenkin niitä päin. Siinä se. Ja tämä! Nullify! Tätä mie odotin koko ajan. Ai, päästiin nyt kilvestä pois ilman satuttamalla itteämme. Ja toi panssari yleensä niinku tekee siusta hitaamaan, niin sen takia mä haluan tän nullifain olemassaolon. Ja se myös poistaa kaikki tätä magic-tehosteet, mitä sulle on tullut ylle. Tai siis elementaaliset tehosteet. Niinku jos oot märkä tulessa tai sitten jäätynyt tai jäässä. Kylmissä tai jäässä, niin se vaan kästät nullify, niin kaikki effektit lähtee just sun yltä pois. Esimerkiksi myös tämä myrkytys, sekin lähtee sun päältä pois, jos sä käytät nullifyta. Voi ei. Jos sä tykkää tästä vereestä ja tästä kauheasta goreesta, sä voit mennä tonne asetuksiin ja sieltä ottaa kaikki goret pois päältä. Tai tappa kaikki tällä jäällä. Jompikumpi. Jos sä tapat kaikki jäällä, se olisi kyllä aika hauska haaste sinänsä. Hei, Jesna! You true that I've been knocking you? Panssariton runni. Kyllä me käytän panssari jatkuvasti. Frost staff. Ai joo, mutta toi äskeinen staffi, minkä me nyt beilasin tonne. Niin, se on Sarumanin staffi. Ja mitä tää staffi tekikään? Tää ei tee mitään.
Mutta mieti tälleen, laitan itselle panssarin ylle. Ja ränkkään näitten kaikki goblineen keskellä. Tätä hauskaa komboa. Ja nullify ja haaste. Kiva kipitys. Ja nyt tulee ensimmäinen kunnon bossi. Tai toinen kunnon bossi, mutta mulle ensimmäinen kunnon bossi. Se ihme mörökölli, joka oli siellä kapteenin tätä kanssa tappelemassa, niin se oli vähän liian helppo mun mielestä. Eka kertaa pelaajoille tää voi olla tosi hankala ja aika dealbreaker. Semmonen dealbreaker, että et halua enää koskaan pelata tätä peliä, koska tää on liian hankala. Okei, avaappa suusi. What a faggot. Joo. Elikkä jos sit kun toi haluu haukata sivuta, niin tees tollai. Ja toivottavasti se ketekäs se uudestaan, niin... se ei jäätynyt tällä kertaa. No ja mulla on kuitenkin myrkyttynyt keho, niin... Teppäs uudestaan. En ehtinyt ihan. Uudestaan. Se tekee vaan kolme kertaa ja sitten se menee maan alle. Ja sit se tekee joko tai sen, että se tulee takaisin pinnalle. Tai sit se tekee yhden toisen jutun, mitä ei ole vielä tapahtunut. Tiiresk. Te uudestaan. Hei, come on. Okei, se meni maan alle. Rupeeks nyt hyppimään? Jep. Se rupee hyppimään. Älä ole sen hännän lähettyville sitten, kun se menee maan alle tosta hypystä. Täs tälleen. Tiiresk. Se on oikeastaan vielä voimakkaampi toi, jos sijaa mut kiven. Mä tain kokeilla ensi kerralla jääpallo. Wow, that was close, not. Help me, I almost died. Täpäs tälleen. No niin, sinne meni tämän vastus sitten. Piti käyttää vain yhtä jääpalloa. No ei oikeastaan, mun piti käyttää muutama plasmasedettä ja yksi iso kivi ja yksi jääpallo. Toi jääpallo näytti toimivan kaikista parhaiten.